In the red corner, fighting out of EHMS, Ronnie Perker. Jonas, vi kallar Ronnie för rottan. No. Alltså, det är vänligt. Han är så söt. Vill du heja så ropa hyvä rotta. Paini se suohon! Laita se tonttiin! Töitä, töitä! Myös sitä pane... Myös sitä paneella. Oi, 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 oi! Huomata myös ennen rakkia, kun ne eri kaiken paljon. Siellä otti heti guardin siitä, niin kuin, että se oli ihan selkeä, niin jos olisi jaskunut, niin silleen niin Mikael olisi voittanut sen tilanteen, mutta niin kuin, säännöt on mitä on. Siis ketä? Puolet mennyt! Kuka? Aha, en tiedä siellä. Onko se joku horo? Ei ole tarpeeksi painioro. Troppa meno. Onko tässäkin kolme kierrosta vai onko se vaan tää kierrosta paikka? En mä tiedä. Hän juo tämän erikseen. Ihan vähän vähän. Voitto tulee! Se piki verta pois. Toisin mitä mun kertoo tässä lopinaa. Vaan paremmin. Tässä on se ero niin kuin Hemo ja MMO välillä. Hemassa pyyhitään. Sivistä. Saanko tätä ruotsalainen meininki? Ihan sama muuta kuin ne näyttää hyvää. Hoppa, hoppa, hoppa. Hyvä puolustus. Hyvä. Se pisti sen niinku nilkan polveen ja se ei saanut sitä hittoa vielä sitten. Kuka mitä? 15 sekkaa, nyt voi tehdä jotain makeeta. Ei liian makeet. Voi tehdä vaikka kuinka makeet. 10. Käytä kungfuuta! So, moving into...